No, that's mine. Joku pellolla heittää. Ei oo metässä puita. Team Innova. Tähän vittuun. Ei flipannut sepikin. Rattler Williams. Sika. Rattlee jo sikaa. Sikaa osastolla nousi. Ei nyt pumpittaa heittää kanssa. Yksi vielä. Kannoni maniitus. Money G. Onko rahaa heitto G? Ei osu puuhun siellä. Mihin se jäi puuhun? Ei perse. Hyvä päivä olla minä, ei että. Sieltä tuli holari, kattokaa, tulee 5. Läpä sitten sunnuntaina tai kuinka kamera päällä? Joo. Noniin. Hei. Lopo. Jop. Ei! Oli ihan vittu hyvä niin. Sika. Mitä? Asu sen puu. Kiitos. Koriinalle. Toi meni suoraan Koriinalle. Nyt menee Koriinalle. Menee koriin. Ei. Läpi. Ei, mutta katsospa tätä. Se on nyt mennyt. Ei ole. Varmaan lähimpänä tällä hetkellä, mutta... Kyörmy, mennään. Oikeassaanko tähän edes? Mapsin mukka. Mapsin mukaan joo. Mä luotan Mapsiin. Joo, mä mietin, että... Mä oon ennenkin luottanut Mapsiin. Mä mietin, että... No joo. No se nyt soraatiet komfimpiä kuin asfalttitiet. Mietin vaan, että Karus tulee läpi, jos on ihan kivaa aikaa. No, no mutta... Olihan tuo nyt kiva tuollakin nähdä karstusi. Sanoppa tuo uudestaan. Mitä vittu? Niin, hyvä tuuri kävi, kun päästiin tämmöiselle konfille soraatielle taas. Jep. Tiedättekö te sen Mintun? Lauri Tähkän tytär. En tiedä. Siis se, mä en tiedä. Kerro lisää. Mä oon sitä Minttua kuunnellut jo aikaisemmin. Joo. Ja sit kun mä sain tietää, että se on Lauri Tähkän lapsi, niin... Kuuntelit lisää. Mä oon nyt kuunnellut aika enemmän lisää sitä. Oi vittu. Minkä ikäinen? Onko sillä väliä? Ei, mutta oikeesti minkä ikäinen se on? No en minä tiedä, googleta. Tähkä. Onko se Minttu Tähkä? En minä. Ei oo.
Mikä biisi tää? Eihän Lauri Tähtikään oo niinku sen oikein. Minttu suluissa laulu syntynyt 2000. Mä sytyin kyllä. Eikö siis joo? Kuinka pitkä se on? Se on varmaan pitempi kuin mä. Katsotaanpa siinä Wikipedia-sivuunkin. Se on ei oo pituutta tää. Äijä. Paperihaavoja. Everest tyttöystävä. Joo. Niin tääkö se on? Joo. Se on aika hyvä. Niin joo. Näytäpä kuvia. Osaa paheksua. Oi ei. Totta kai osaa paheksua. Ei mitään, onko se tää? Ei se tää oo. Mitä Eikä. helvettiä? Miksi sä tiedät ton? Mikä tää? Häh? Mikä tää? Ei mitään. Joo, jätetään. Mä silti Karstulan kautta. Mä en tiedä. Mä en oo kattonut mapsia 6-7 minuuttia. Oltais voitu käydä siellä Karstula Ässässä. Me maksettiin monta euroa ylimääräistä tuolla. No, huomenna kyllä. Jep. Ja voi muuten olla, että jos on vaikka joku yksipäiväinen cheerleading kisa, niin siellä olisi tapahtumat ohi ja... Nyt tulis kyllä. Niin, Niin, potentiaalisesti. on potentiaalia. Terveydeksi. Mä oon nyt ottanut challengeksi käyttää mapsia mahdollisimman vähän. Tänne Kyöroille kun mä tulin, niin tietenkin mä reitin katsoin. Tuossa on kyllä. Reitin katsoin, että mistä mä menen. Suoraan tietäkö sä käynyt sitä Äänekosken? Tai siis sitä Irvaskankkaa. No vittu, kyllä mä nyt silti katoin, että mistä mä No menen. joo, siis joo. Katoin ja... Ohi joku 10 kilsaa, No niin. jos en kahto. Ui vittu, on jo 10 kilsaa ohi, mutta... Eipähän tarvinnut kahtoa. Älysin tuossa Viitasaaren kohdalla. Ei, mutta se on niin helppoa, että vaan kattoo mapsia ja tosta. Niin. Ei siinä niinku yhtä niinku observoi ympäristöä, että mietit, että missä on niinku... Mikä naurattaa. Vittu mä oon ihan tota Santa. Mä rakastan sitä observointia. Niinku se tulee korvista jo tuolta homma. Niin ei observoi ympäristöä ja ei vaikka katso, että mistä pitää lukea jossain kyltissä. Jossain kyltissä lukee Kyyjärvi, niin ei sitä lue, jos on mapsi päällä. Ei. Joo, Me siis... käytiin Perhoa ST1, niin piti katsoa mapsista, että missä se on niinku valmiiksi. Niin. Vaikka se olisi vaan ollut kohesäännössä Ajanut suoraan vaan. Niin. Mut tuokin on Ja just sitten kun silleen- sanon vielä, että jos sä vaikka jotakin Perho ST1 etit, niin jos sä etit vaan etsimällä sen ilman mapsia, eihän sitä tiedä mitä kaikkea aarteita sä pian muutenkin voit löytää. Jos sä vaan katsot, että mapsissa on oikein tonne, miksi sun pitää optimoida sun elämä tolla lailla? Hirveen diippi ajatus, mutta niinku ja vähän kärjistetty, mutta kuitenkin. Siis kylttien mukaan sitä pitäisi periaatteessa osata. Nää on sitä varten tehty ne kyltit sinne, että ei tarvi mapsia paljon käytellä. Jep. Niin ja siis oikeesti mä muistallekin, mä oon ollut ihan joku pieni, joku päiväkoti-ikäinen. Ja kun me ollaan oltu perheen roadtripillä, niin iskällä on ollut vittu kartta. Sillä on ollut kartta, mistä se on kahtonut, että mistä hakee. Joo. No meidän iskä tekee sitä vieläkin. Siis aivan varmasti. Meidän iskä autossa on hanskaslokerossa fyysinen kartta. Joo, Mä oon saanut joululahjaksi fyysisen kartan mun autoon. aika hauska. Kyllä, ei tiedä, jos ne älylaiset vettä. Jos ei osaa suunnistaa, niin siinäpä sitä sitten olla. Niin. Virta loppuu. Valmista. Niin. No sitten te. Ja sitten ladaat on tuolla, mikä tuolla näkyy tuommoinen, tuolla pystyy lattamaan. Entä jos se on... Aja.
Entä jos ajaa kolari ja se ei toimikaan se virtajuttu, niin mitä sitten? No vittu sitten ei voi paljon ajella ja ei paljon karttaa ole. Se evoluutio meni silleen, että ensin oli kartta, sitten oli semmonen ihan vitun paska, semmonen navigaattori. Semmonen niinku ostettu noin. Niin. Siis ihan vitun paska, joka ei niinku toiminut suurimpaan. Onko vaan päätä kuskille? Kyllä. Ajaa Nyt! Tee U-käännös. Ja sitten sen jälkeen... Takaisin, jos mä oon. Jep. Sitten, jos sun erät eteenpäin kiertää. Sitä navigaattorin aikaa, sitä kesti oikeesti aika pitkään. Sitä kesti niinku vuosia. Ja sitten ihan niinku vasta joskus 2000 tyyli vittu 14 tuli yhdeltä puhelimesta tai 15. No, Sitten tajusin, että hetkinen, tässähän on navigaattori, joka toimii paremmin kuin se TomTomi. Jep. Niin justi TomTomi. Mutta missä vaiheessa tulee uudet niinku navigaattorit takaisin, että voi katsoa puhelinta samaan aikaan kuin aiemmin. Ja navigaattori pyörii siinä vieressä. Mut kai nyt musta tuntuu, että jollain taksikuskilla tai vastaavilla on ollut aika pitkäänkin vielä tommosia. Siinä on meidän koulu. Meidän koulu. Meidän tuleva koulu. Mennään töihin. Sekin tosiaan kompi olla töissä täällä. Poiskun täytyy heti mennä, ellen kohta valon lennä, niin en hetkeä. Tästä joku 24 tilaversio. Läksä sä tähän autoon? Jep. Lähti kaunis. Niin lähti koulu. Ja näin. Ei kun se vaan jäisi. Tänään tuijotat siellä. Katso noita muovia. Tervetuloa taloon. Kiitos. Juuri oli noussut perseestä. Arvaa mitä? O mitä? Noillakaan. Vittu, kuka toi? Ei vaan muista. Se on vaan No pitäisikö muistaa ensin? Mulla on semmonen iso lakainen, se on varmaan saa siihen alasenkkiin. Ja sit Jerellä on varmaan toinen lakainen. Onhan sinunkin perse pelastettu. Hikinen perse. Pepsi Max. Tropical. Maximum taste, no sugar. Näyttääkö se hyvälle, mä kuuan näin? Joo. Niin, kuvataan POV. Noin. Onks tää laajakuvalla? Mitä? Ei tätä saa. Voi vittu tätä ei saa. No. Hienoa. Toki on hyvä. POV. Mä en tiedä missä mun dippijauho on. Mä näin sen tuolla lattialla jossakin vaiheessa. Onko nyt jotakin paljon kivempi? Se on mun taskussa.
Wow. Kuka tuo mies on? Täällä on. Onko tuolla ennen kokaattu? Joo, viimeisillä rahoilla ostin sitten tällaisen. Niin, 22. Kuka sinä olet? En tiedä, mutta kuka hän on? Täällä on tapahtunut hirveitä. Oi Mitäs täällä on? Siellä on ihan hitosti kaikkea tavaraa. Sitten nää on oikeesti Mattoja. noita koulu. Siis aivan hirveästi tavaraa. Niinku saattaisi täältä löytyä jotain mielenkiintoistakin. No niin, ja taas kamera päällä. Joo, saatiin televisio päälle, mutta se vähän pätkii tosiaan. Onko varma, että tuo johto on kunnolla tullut? Terve. Veppa frontside Olli. No. Siitä. Tää on Roonin paska. Tää seuraa. Hop. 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 Oh, and the crowd goes wild. Tony Hawk. Oh, that's Tony Hawk. Oh yeah. ...24V by the way. Oh! Oh my god, what a finish! Oh my god, oh yeah! Oh baby, a triple! Mutta turhia kommentteja tonne väliin. Kieks. Voimannäytettä, niin se on enemmän sitä, että toivotaan, että sillä toisella on tunnetaitoja ja että se on kiinnostunut myös sun asioista. Mitä tunteita dokumentti Että herättää? tämä polariteettikeskustelu on siinä mielessä hassu, että minkä takia Hauskuuden pitäisi olla tunnetta. niin perustavanlaatuisesti eri roolit Ja ja erilaiset naurattaahan se. mielenkiintoiskohteet. Ne saa totta kai olla, mutta miksi se... Masennus, mennään. Laho Disco Park mennä. Eikö mikä tarkoittaa? Onko tää Laho? Laho Discord-kilu. Mitä Lahoa? Kuvaappa väylää. Laho Rispi golfi. Tämmönen rata. Vittu kaikki on mennyt jo. Mulla on 7 kiekkoa jäljellä. Vähän kuitenkin. No niin, insinööri. Koitapa. What? Sieltä. Vähän ruostessa. Täällä on niinku koripallo korit ja jalkapallo löytyy. Tepäpä. Oho. Jotkut on tullut pelaamaan. No niin, tyty. Sieltä. Vittu.
siellä. Rinkki, ei edes koriin. Seuraava kämmen. Mä voin mennä minne vaan. Tai ei se kyllä koriin. Seuraava. Sieltä tulee jo seuraava. Sinne meni se. Sinne niin. Pallo. Se pysyy. Ei kuvata tää. No. Se kuvat tuukan burr sitten. Kiitos. Sika. Heti alkaa epäasiallinen konti. Mitä sä tekee? No niin, ei voinut sekään se, hei. Se olisi ollutkin liian tyylikästä. Oho. No niin nyt. Nyt tää on. Tää on vaikea väylä. No nyt. Kato. Ai tommoselle flippiille. Videolla. Joo. Jere yli pouputti. Ei. Gamber. Jere yli taas poiputti. Ei. Tällä kertaa. Ei tällä kertaa. No ei koske hirmusti. Kari osuma. Ei kun nosti. Tuuli nosti. Se ajoo se paska. Se menee vähän vittu. No nyt. No nyt! Yeah! Ah! Ja mikä sieltä löytyy? Lucid Ice Glimmer justis. Meisi. Veledias. Mahtavaa. Samaa kiekko. Ui, siellä on puidon noin. Emote. Spämmi emoteja. Spämmi emoja ja emoteja. Victory Royale. Yes. Sama kiekko millä heitin Kivijärvelläkin. Onneksi olkoon. Miltä nyt? Erittäin hyvää. Pääsin vihdoin pois. Vittu. Mut mä en oo vielä saanut olla. Herve, kattikin. No niin, tulle. Ei nyt huono. Nyt on Jere tuo ykkösväylä selvitty, niin seuraavassa olisi kakkosväylä. No sehän on. Ai se on. Sehän on makia. Makia homma. Siinä kyllä mennään takaisin. GG saunan lämmityksessä. Huomaamme, että me tykätään. Mistä väristä me tykätään ja mistä me ei niinku tykätä. Sulle, mulle. Minuun, mutta sinuun. Sulla on tämmönen puna-valkoinen. Loadaatti tällä. No niin on. Kumpuu. Karstuset mennään. Me varsin. Me on niinku... Se on niinku mentävää.
Mentävä on. Nyt täytyy. Jop. New York. Mennään. Mä oon muussa suola. Mä teen omia roolia. No, Teekö? suola. Mä keitän jotain makaronispagettia. Mulla on merisuolaa purkissa. Mä kaajan sitä niinku tommosen kouran, että niinku oikeesti joku 30 grammaa sitä suolaa. Heidän pastaa sekkaan. Eikö merisuolat tyyli semmoista ns. Kevyempää suolaa? 30 grammaa, se on ihan vitusti se 30 grammaa. Mutta niinku, onko se oikeesti Tää 30 niinku on grammaa? oikeesti niinku semmonen. Ei, mutta, Kai siinä on aika paljon. ei, mutta suolaa demonisoida ihan liikaa oikeesti. Sitten mä laitan sitä vielä sen toisenkin, mikä ikinä onkaan kastike tai vastaava jauhelia, niin sinnekin ronskilla käy. No niin, ei voinut se kädessä, hei. Se olisi ollutkin liian tyylikästä. Oho. Toi meni suoraan Koriinalle.